Sitten mennään naisten asemaa yhteiskunnassa. Anna-Maija Saarela feministisestä puolueesta vastaa ekana tähän kysymykseen, että mihin feminismiä mielestäsi 2010-luvun Suomessa erityisesti tarvitaan, että mihin epäkohtiin feminismillä voidaan vaikuttaa ja mitä sillä voidaan korjata? Jos mä vastaisin tuon kysymykseen täydellisesti, niin menisi tämä koko loppuilta tässä näin, mutta tietysti siis feministisen puolueen keskeiset ajatukset on sukupuolten välinen tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja inhimillinen turvallisuus. Ja mä niin kuin naisena ja feministinä tietysti olen koko ikäni niin kuin tavallaan ollut siis siinä tietyssä miespuheen niin kuin kohteena, ja sitä on niin kuin jatkuvasti. Ja nämä rakenteet, siis mitä pidemmälle tavallaan niin tietynlainen tasa-arvokehitys yhteiskunnassa menee, niin sitä piilevämmiksi nämä syrjivät rakenteet muodostuu. Ja tällä hetkellä ne on niin kuin Suomessa, tietysti niin kuin sanoin aikaisemmin, tasa-arvokehitys on mennyt taaksepäin, ja sen takia niin kuin meidän pitää todellakin pysäyttää se taaksepäin meneminen heti, mutta myöskin siis oikeasti analysoida niitä syvärakenteita, missä nämä epätasa-arvoiset asiat sijaitsee. Mä oon, kun olen musiikkialalla, toimin itse työkseni, olen koko ikäni toiminut, niin täällä Tampereella on musiikki- ja mediatapahtuma tänä viikonloppuna, ja siellä torstai-aamuna pidettiin ensimmäinen niin musiikkialan tällainen diversiteettiä ja yhdenvertaisuutta ja tasa-arvoa käsittelevä seminaari, jossa oli ihan järkyttävää tilastotietoa tai tutkimustietoa olemassa niin musiikkialan sukupuolijakauma kysymyksistä. Se on äärimmäisen epätasa-arvoinen ala, ja siinä on niin siihen on monenlaisia syitä, mutta minusta on hienoa, että tällaisia asioita tehdään ja näitä asioita viedään eteenpäin, niitä niin piileviä rakenteita tuodaan näkyväksi ja niihin tartutaan ja mietitään yhdessä, että mitä niille voitaisiin tehdä. Sante. No siis feminismiä tarvitaan edelleenkin, tai siis on koko ajan tarvittu tuomaan tavallaan niin kuin tietoisuutta lisää sitä, minkälaista tasa-arvo-ongelmia meillä on. Meillä on niin kuin pitkän aikaa on puhuttu miesten ja naisten välisistä tasa-arvo-ongelmista, se on edelleen olemassa ja edelleen menettää taas menettä huonompaan suuntaan. Mutta sitten on erilaiset sukupuolten moninaisuuskysymykset, jotka on vasta nyt tullut niin julkisuuteen tai julkiseen keskusteluun. Meillä on lainsäädäntöpuolella äärimmäisen ihmisoikeusloukkaukset transsukupuolisten kohdalla, jossa niin feminismi on tärkeä työkalu saada ihmisiä ymmärtämään, mitä nämä ongelmat oikeasti on, koska ne on perinteiset käsitykset johtuvat, että oli hyvin niin kuin hankali ihmisen tiedostaa etuoikeusasemat, mitä edustan tässä täydellisesti etuoikeusasemaan keski-ikäinen, valkoinen heteromies. Tällaisten tiedostaminen on totta kai se on se, kun tiedon saattaminen on feminismille hyvin tärkeä. Ja sitten intersektio on oikeastaan yleisökin. Se voi tavallaan, siinä mielessä feminismi voi ulottaa eläinoikeusaatteeseenkin asti, koska intersektio on laajimmilla. Tarkoittaa myöskin lajirikyksiä on tasa-arvoa ja oikeusasemaa. Kiitos. Petra. Joo, en ala sanomaan samoja hienoja juttuja, mitä tässä jo sanottiin. Naisten liike täytyisi organisoitua, tai meidän pitäisi naiset ulkoasi organisoitua puhumaan enemmän työstä ja siitä, että on ihan hyvältä kuunneltavaa, kun tuolla ihmiset koittaa omalla ideologiallaan painaa, että kyllähän tässä ne on tasa-arvo jo saavutettu ja näin, ja sitten miettii, että niin hetkinen, naisethan on edelleen enemmän pätkätöissä ja nuorilla naisilla on edelleen vaikeampi saada täsmälleen samalla koulutuksella ja täsmälleen samalla työkokemuksella työpaikka, koska ovat nuoria naisia ja sieltä voi jotain lomia joidenkin työnantajien mielestä sitten tulla, olla edessä. Ja naisten liike niin kuin vaatimaan parempia työoloja naisille, niin sitä tarvittaisiin nähdä taas vuosikymmenien jälkeen lisää.